wildin' like a. Joo, ja tervetuloa niinku mä äsken sanoin, niin Livkin kanssa pelaamaan vähän Hunger Gamesia minun kanavallani, eikö niin? Tää on professional Hunger Games -video ja kaikki rakastaa tätä mun Hunger Games -sarjaa. Hashtag vain korostetut Hunger Games -jutut. Ja tälleen. Mikä kittilö? Näin. Okei, miksi sä laitat mun kaksi kotiin? Mä hyppäsin siitä! Nyt on yks vape. Sulla näkyy tuo. Tuolla on professional youtuber jätki. Okei, netti vähän lakas. Tuus tähän ja katsotaan sitten tavarat. Okei, mulla on yks poisoni, kaksi poisoni. Tossa on loput tavarat, mitä mulla on sulle. Okei, eli meillä oli aihekin, niinku mä sanoin aikaisemmin. Vitsi, mä haluan jotain tapahtua jatkaa, mutta mä oon koko ajan yli. Hashtag juu. Mutta totta tosiaan, aiheena oli semmonen, että mitä mun kanavalle käy, kun mä menen leirille. Ja kanavalle käy silleen, että Livko ottaa sen haltuun. Ja moi! Mulla on tämmönen, joo. Mulla on tämmönen häkki, kato. Joo, mä voisin haluta, onks sun timanttimiekkoja? Oh. Hei, siinä oli Sark 2! Mulla. Huh, mä näin. Ota siitä. Onks tullut toinen saa pikkönen vai? Joo. No mut tossa on anvili sun alla, joten heitäpäs expaa poika. Ei mulla oo. No et toista osissas. Mä otan sen mukaan. Onko? Mutta siis, eli me ollaan päätetty, että Livik laittaa mulle klippejä sinne. No come on. Tai niin kun videoita periaatteessa, mitä se on kuvannut mulle. Niin tota, kun olen siellä, niin hän laittaa ne minulle. Totta kai ei hän kellekään muutelle laita. Ja tota, mä sitten uploadaan ne mun kanavalle ja tälleen. Ja Livik saa niistä semmosen kivan showtuutin. Ja se tekee mun kaikki grafiikatkin tällä hetkellä, mitä se on saanut tämän aikaan. Ja hyvä Livik! I believe in you. No te niin. Joo. Ja mä laitan tää kumminkin. Tää meni ihan oikeesti. Joo, no mä jatkan vielä. Koska mä oon niin huva. Joo. Tässä oli Sharp 2. Eli sulhan piti ottaa tässä anvili mukaan, niin missä vitsissä se anvil on? Se taisi tippu voidi. Eikö se on tossa? Mä olisin, että minkä värinen on anvili ja sitten se pakis. Se on tollanen ja... Eiks mulla oikeesti oo expaa? Miten sulla ei vieläkään oo? Eiku tossa on expotle. Ah, totta. Se... Paitsi, että nyt vähän kuumottaa, että tuleeks tot jotain. Eihän se oo. Sinne meni 32 expaa. No siin maassa olisi varmaan ollut Sarppa 2. Vai no, tippukohan se sit voidi? Ei, kyllä. Hei, sieltä tuli. Nyt mulla on Sarp 3. Oikeesti? Miten se tappoi mut? Vaikka mulla oli vitun Sharp 3. En mä tiedä, se jää 3. Come on! No mutta, mennään seuraavaan peliin. Ciao ja tervetuloa toisen matsin pariin. Tää on vasta 10. toinen matsi. Ja joo. Arvaa kuinka niinku väsyneeksi toi niinku mun intro tulee joka kerta, joka päivä, kun mä kuvaan näin monta peliä. Et uskoka tai älkää, mä laitan aika paljon efforttia näihin videoihin. Mut hei, varros takanas. Mä kuvaan yleensä vielä enemmän, koska mä kuvaan yksi vielä, niin... Joo, se meni ihan hyvin. Good fights, boys. Mä sain muuten Diamond Swordin. Rakenna se vaan miti, mä käytän pieskimässä näistä paska tulos. Okei, ensin. Täällä kevää. Sitten se on täällä ylhäällä. Mene vaan midi. Ota, että tukkeita. Ei kun ei mulla blokkeja. Riippu. Ei mulla blokkeja. Nyt mä riskeerän itseasiassa tätä. Mä en pääse siitä, eikä pääsin tälle. Lol. Klippeli, onko se midissä? Ihan keskellä. On. Pidä hauskaa, mä en tulla sinne. Täällä alla. Sellainen pirusti porukka, joten kiivaa sulle. Mä oon täällä alla. Nice.
Power V. Onks siellä muita enää? Ei, tässä ei. Jatka just pieksi kaikki se. Mm. Ihan tosi. Wow, me ollaan jopa voittamassa tätä. Ja tässä vaiheessa mä en oo siitä yhtä yllättynyt, jos mä vaan putoon ihan randomisti, koska... No niin, moi. Missä ja täällä ei oo sit enää mitään chesteri. Joo, etsitään vaan tyyppejä. Hetkinen. Hetkinen, tässä on muutama. Mun creeperi on tossa. Niin, ne oli ne, kenestä mä pieksin, a.k.a. cleanuppasin. Se, tota, sai strenaan, sillä oli 1,5 HP, ja sit mä vaan menen lyömään sitä kerran. In the arms of an angel. Olikohan se tyyppi, joka me menti, se menti se yksi tyyppi viekseen. Ja sit me löydetty sitä sen tiimiläisenä. Tossa on keskellä. Niin, mä menen tänne just. Mä vaan power viittuu sillä ja mä stiilasin. Oh. Okei, no, mennään vielä kolmannen matsin pari ja sit se ois aikalla. Lapion, plagioin. Niin. Koska siis sehän ottaa muist... niinku musiikin. Jostain muistbiisistä. Mm. Joo, no mut me puhuttiin Arttu Lindemänestä. Tervetuloa siis tosiaan kolmannen matsin pariin uudelleen. Ja... joo. Ja sit tällä... kun sä tajuut... Että? Et... sä et kuvannu mitään noista. Vituttaisko? Ei. No kun mulla kävi just niin. Oikeesti? No ei. Ois muuten aika läppä. Sori vaan, mut ois kyllä oikeesti. Mun niinku reaktois vaan niinku loputon määrä naurua. Koska ois on sen saatana läppä. Mulla on kuvattu yli tuntia. Sä et saa mitään aikaiseksi sille. IHML. Eiks niin? Siis ihan tosi. Nyt vittu oikeesti. Siis mulla on kaikkea kivaa tavaraa, mutta aina mitä on puhuttu on Expo Botled. Ja aina kun niitä tarvii, niin mulla ei oo niitä. Ja sit kun niitä ei tarvitsis, niin mulla on nyt jotain 100 000. Eiks niin? Joo. Mä saisin saa kakkosen niin helposti. Muuta tarttis, kun saatana muutama expo-puolella. Ehkä yhdenkin. Mä saan chestplatein tosta. Hei, mä saan expo-puolella. Nice. Mistä toi derppiskin niin oikein tuli taas? En mä tiedä, se vaan löytyy. En mä tiedä, se vaan löytyy. Kun nähtiin joku jätkä täällä. Sulla on aina joku jäsittää. Sano vaan. Et sulla on aina joku tämmönen läp... Niin, sulla ei ikinä vielä kuullut, sä ois normaali skiviltä sellaista. Hashtag how to pearl. Missä tää jatka on? Mä tuun ihan just. Se on yks vasta yks. Miten mä pystyisin päällä tonne? Ehkä mä vaan käytän tuota pikkakseen, mikä mulla on käes. Hirveen tyhmät kuulosti, kun mä sanon pikkakseen. Anyway. Mitä? Missä on? Eläytä pammua! Sä katokkis saatana. Paska jos tapahtuu. Mä lyön sun. Niinku mä tuun oikeesti sun ovelle. Sä olet mun postimies sun mut sille. Tuun tekee sille jotain. Ja sit lyön sun. Älä kysy mitä mä tuun tekee sun mut sille. Muuten sun sattuu sydämeen. Voiko sä lopettaa ystävällisesti? Koska toi rupee vituttaa oikeesti pikkuhiljaa. Yes! Vihdoin! Vihdoin se kuoli. GG. Joo, no mut kiitos kun katsoit tätä videoa. Ei mulla muuta. Seuraava videosta se olisikin. Ciao!